Me ollaan tällä hetkellä Etelä-Haagassa niin sanotulla Yliksellä, eli Yläkentsulla, missä hengailtiin teineenä ja röpöteltiin, kun ei vielä saanut röpötellä. Tämä paikka liittyy Queeniin ja Freddie Mercuryin ja oikeastaan koko meidän haagalaisen kaveripiirin sellaiseen niin kuin Freddie-palvontaan sillä tavalla, että tuossa alhaalla, tuossa oli semmoinen tosi iso hiekkakenttä, joka oli siis sellaista muokattavissa olevaa hiekkaa, eli hienoa hiekkaa, niin me rakennettiin siihen tällainen neppisautorata ja meillä oli Fredin syntymäpäivänä aina Fredin muistoajot. Teetettiin pahvista sellainen Fredin pää ja se laitettiin maalisuoran päähän ja sitten neppailtiin ja juotiin sorbusta, missä oli sisuja sulatettu sinne sorbukseen. Se oli virallinen kisajuoma. Näitähän sitten tietenkin trimmailtiin, eli laitettiin vähän leveämpää takanakkiin ja muuta. Et kaikilla oli vähän pimpatut neppikset. Mutta mitään suuria muutoksia ei saanut tehdä, muun muassa lisätä painoa ei saanut hirveästi, koska sehän tietenkin meni niinku tasaisemmin ja kovempaa. Kun Fredi kuoli, niin meidän kaveripiiri oli silleen vähän hajaantunut jo, koska haagalaiset, me esimerkiksi VHB ja Kiia ja Jonnen kanssa, mehän käytiin niinku Sibelius-lukioon. Mutta sitten täällä kuitenkin niinku pidettiin aina ne Fredin muistoajot. Elikkä tässä mä voisin sanoa, että 15-vuotiaasta eteenpäin tuli hengailtua. Tässä oli aikuisten korit, niin kuin on vieläkin, niin kuin me pelattiin korista kavereiden kanssa tosi paljon. Niin nämä oli ne 2 kenttää, missä niin kuin pelattiin. Siitä tää varmaan sitten jäi, että pallon heittelemisen ohella, niin sitten tästä paikasta, missä mä nyt istun, niin nämä samat penkit saattaa muuten olla ihan samat penkit, mitkä silloinkin oli tässä. Eli näillä sitten niin kuin hengailtiin ja sitten kun kaveripiiri vähän niin kuin levisi ja jengi meni eri lukioihin ja amiksiin ja muita, niin tää oli semmonen paikka, missä sitten kokoonnuttiin aina. Fredin kuolema oli tietenkin, se oli erittäin iso juttu, koska niin kuin me muistetaan, niin Fredihän ilmoitti siitä HIV-tartunnastaan tai AIDSistaan päivää ennen kuin se kuoli. Ja kyllä mä muistan, että se oli semmonen niin kuin, se oli niin merkittävässä roolissa se bändi meidän nuoruudessa ja just teini-iässä varsinkin, niin se oli tosi iso juttu. Ja siihen liittyen niin sitten niin kuin päätettiin just, että meillä on niin kuin joku tämmönen kokoontuminen kerran vuodessa, missä niin kuin muistellaan Frediä ja kuunnellaan Queenia ja neppaillaan autoja. Show Must Go On -kappale on silleen, no se on varmaan se tunteikkain biisi, jonka mä yhdistän siihen Fredin kuolemaan. Tarina, mikä siihen liittyy ja sitten se, että Fredi oli tavallaan aika viimeisillä voimillaan sen vetässy narulle. Ja myöskin se tietenkin se biisin sanoma. Elämää ja kuolemaa ja hommat jatkuu tyyppisesti, niin mä voisin, jos Brian meiltä kysyttäisi, että mikä hänen mielessä on semmonen niin kuin hänen tavallaan kaiverruksensa Fredin hautakiveen, niin mä luulisin, että se on toi biisi. Koska se jollain tavalla niin konkreettisesti liittyi siihen aikaan ja siihen niin kuin Fredin huonoon kondikseen ja aika nopeeseen poismenoon sitten sen nauhoituksen jälkeen. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime. Behind the curtain, in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? Show must go on. Show must go on, yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Whatever happened, I leave it on the chance. Another heartache, another failed romance. On and on, does anybody
treated like the wings of butterflies. Fairy tales of yesterday will grow but never die. I can fly, my friend. Show must go on. The show must go on, yeah. I'll face it with a grin. I'm never giving in. Oh, with the show. Hey, I'll top the bill. I'll overkill. I have to find the will to carry on with the show. With the show. The show must go